Ciao, mä oon Miku ja tässä on Milo. Milo on mun tämmönen pieni 3-vuotias karkeakarvainen kääpiömäyrä koira ja tänään mä esittelen Milon 5 essential tuotetta, eli vähän niinku 5 semmoista top lemppari tuotetta, mitä ilman se ei voi elää. Ekaksi meillä on hikinen villasukka. Tää nyt tavallaan ei välttämättä tarvi olla just tää sama sukka, mutta tähän me käy pipot ja hanskat tai mitkä vaan ikinä, mitä sä itse käytät. Niin siitä se fiilaa kaikista eniten ja joku tässä on. Mulla ei mitään hajuu, kenen tää on, mistä tää on. Mulle tän toista paria. Ja tää on varmaan vuodelta 1977 olemassa ollut, että ei oo sen isompia hajuja. Mutta tää on niinku ihan varmasti semmonen ensimmäinen tuote. Ja toiseksi meillä on possun korva. Tää on jotenkin semmonen tosi kiva herkku, mitä Milo tykkää niinku nauttii aika silleen niinku pitkään. Et jotkut saattais ahmii tämmösen niinku varmaan ihan niinku heti, niin se säästelee. Se syö tätä viikon, ehkä puolitoista, joskus puoli viikkoa. Mut tää on kyllä yksi ihan semmonen välttämätön kanssa. Kolmanneksi meillä on tämmösiä soft meat treats. Bife, koira vetää täällä jo. Yritää esitellä. Ja nää itse asiassa löytyy kans mustista ja mirristä. Nää on tosi hyviä, koska nää on tämmösiä pieniä ja pehmeitä lihaisia. Niin nää jotenkin uppoo tosi helposti aina. Näillä varmaan menisi takaperin volttikin, jos mä olisin vaan opettanut sen Milolle joskus. Naha mee. Mut näitä on hyvä piilotella jonnekin, tiedätkö, sohvan kulmaan. Ja sit Milo on tuolla jossain olkkarissa venailee. Tai kun makkarissa venailee. Ja sit mä sanon, että tuu tänne. Ja sit se etsii niitä. Näytsä vielä. Sitten neljänneksi meillä on frisbee-kiekot. Sille ei oikeastaan ole mitään väliä, että mikä kiekko tai mistä. Tämä on supersofti, niin tämä on silleen hyvä, että tätä on kiva purra ja tämä niin kuin joustaa. Niin varmaan tuntuu ihan hyvältä hampaissakin. Ja näistä se vaan sekoo. Mennään koirapuistoon, heitet frisbee, se vaan sekoo. Se on ihan niin kuin fiu. Ja itse asiassa me ollaan käyty hakemaan mustista mirristä Milolle uusi frisbee. Se on tässä vähän odotellut sitä. Voidaan antaa se sulle nyt. Pitäisikö se heittää vai? Okei. Milo approved. Mä oikein ihan itsekään varma, että mikä tässä frisbeissä kiehtoo eniten, mutta tää on semmoinen, mikä niinku, se vaan sytyttää. Se on niinku ihan valppaan aina, jos mennään. Ja totta kai mä pelaan itse frisbeegolfia ja Milo ekoil kerroilla oli paljon mukana, niin sehän juoksi niiden kiekkojen perässä, että me oltiin heitettiin avauksiin. Niin se oli siellä korin luona kattelee ja ottaa niitä vastassa. Ja noin sytyttää. Noin on niinku ihan lemppari juttuja. Sitten jos koirapuistoon mennään tai jos me mennään lenkille ja mulla on frisbee mukana, niin se vaan juoksee ja juoksee niin kauan, kunnes me tullaan metsään tai koirapuistoon, että se saa juosta tonkaan. Ja sitten viimeisenä meillä on tämmönen, Milon ylläri, sanotaan näin. Tää on ollut siis ihan pennusta asti. Mä hommasin sen joskus kauan ennen kuin mulla oli koira. Ja sitten kun Milo tuli, niin se niinku tykästyi siihen ihan sikana. No, ajan saatossa se rikko sen ensimmäisen. Ja se on itse asiassa vieläkin mun porukoilla, niin mun piti ostaa uusi. Ja nyt tää uusi, tää on säilynyt ihan hyvin. Käydäs hakea toi tosta. Tämmönen mega iso nallukka. Ja tää on niinku semmonen, mikä niinku Milo nukkuu tänkaa. Se puree tätä aina tästä takaraivosta ja sit se vaan menee tohon päälle jotenkin hengailee. Sit se repi täältä korvat ja hännät irti. Nää on nyt laitettu tähän takaisin uudestaan. Ja tää on semmonen, mitä se niinku, jos me mennään vaikka nyt tonne sänkyyn nukkumaan, niin se jää siihen reunalle odottelee, että mikä homma. Niin sit mä tuon tän sinne, että okei. Okay. Ja sit se on ihan onnessaan, ottaa tästä kiinni ja jää niinku nukkuu tän päälle. Just tälleen, mitä se on tässä nyt. Ja tää on jotenkin ollut semmonen ihan niinku lempparihommi. Mä en tiedä, varmaan se, kun silloin niinku pennusta asti ollut tämmönen iso nallukka. Onhan sillä muita pehmoleluja tuolla, mutta mä veikkaan tässä tää koko ja ehkä se, että on koira, niin pystyy vähän samaistumaan. Kyllä koira koiran tunnistaa kuitenkin. Niin. Siinä oli 5 essential tuotetta, mitä ilman Milo ei vaan pysty niin kuin elämään. Heittäkää kommenttia, onko teillä tommosia samanlaisia, mitä te olette mieltä, heittäkää peukku ylöspäin. Ja me heitetään täällä vilkutukset teille. Moro!